Viime vuosikymmenien Oulu-ilmiö on ollut ainutkertainen, puhutteleva jopa kansainvälisesti. Olemme saaneet osaajia, meillä on kasvuyrityksiä, mutta meidän pitää huolehtia myöskin kehityksestä tulevaisuudessa. Me tarvitaan hyvä koulutusjärjestelmä varhaiskasvatuksesta yliopistoon saakka. Me tarvitaan hyvää kaupunkisuunnittelua asukkaille ja yrityksille. Me tarvitaan toimivaa tai monimuotoista kulttuuria, hyvinvointiamme ja ilmapiiriämme rikastuttamaan. Mutta me tarvitaan myöskin edunvalvontaa, Oulun ja oululaisten edunvalvontaa tulevassa maakuntamallissa turvaamaan meidän sosiaali- ja terveyspalvelumme. Olemmehan me puolet maakunnan väestä. Mutta me tarvitaan myöskin edunvalvontaa valtion päin, jotta me pystytään hyödyntämään pohjoisen mahdollisuudet. Ja tässä Oulu on aivan keskeinen toimija. Toimitaan siis Oulun ja pohjoisen hyväksi yhteistyössä, nykyistä paremmalla yhteistyöllä.